Ütlesekin, että myytäjä on kyllä tsaarvella. No, proisittää. Elassa ei ytsessä. Elanko siis jubilari. Aika. Se on lähti jopa saanut. 90. Olen pojani. Pojani, joo. Siinä on sama nastana kuin se... Kuule. Arturi emmakin yhdessä. Tätä neljäntä laskana. Joo. Arturi emmassa 90 olet saanut. Joo. Se oli makkus. Ai se on. Ei ole vajaa päälle. Joo, esimistä päälle ei voeta. Ei voeta, joo. Päälle esimistä päälle ei voeta. Ei voeta vaan. Joo. Kosmaa näin säätys ja kaikki tiiä.